No nee! Nyt pelataan taas Outlastia ja jatketaan edellisestä, mihin jäätiin, ja juodaan vähän olutta. No vuoteen viesti. Joo. Mitäs tänne näin? Simo Pippeli. Poikia paljon on. Eli mun pitäisi nyt löytää jotain generaattoreita täältä ja laittaa niitä päälle ja ottaa batteri! Batteri poimittu. Huhuu! Jätkä roikkuu saatana katos jaloista. On ku sika, mikä on nyljetty. No kummitu. Pääkalokuva persees. Mitä helvettiä? Joo, ok. Mistä mä nyt löydän niitä? Genitaaliraattori. Genitaali. No, paras. Mitä vittu? Niin saatana. Se tulee joku pomppeli. Äkkiä olutta lisää. Niin se jätkä meni. Oi vittu! Pistä ovi, meni kaappi! Fuck. Ollaan tää kaapissa sit. Tai mikä vaatekomero. Jollain kaljaa täällä. Ei vittu, se tuli tänne. Se tuli tänne. Ei se tätä avaa. En mä usko. Ei avaa. Vittu Duracellin patterit, kun ei kestä mitään. Ei. Älä please avaa tätä. Kyllä. Ei se olla vakava. Hyvää huuleen! Tulin minä kaapista ulos. Ja arva mikä oli lopputulos. Olikin poika tämä. Pikkunen peli. Mä pääsen sängylle. Juokse sinne. Astu huoneeseen sisään ja nostetaan vipu ylös. Vipu. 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 Penis. Penis. Ovi on kiinni. Tänne. Mitä kiinni? Oi vittu! Juokse. Pistä kiinni, ovi. Mihin mä piiloon? Minne? Kaappi. Huhhuh. Mikä siinä on, kun se jahtaa mua? Vitun kusipää, et sä tuu tänne näin. Äläkää sano, että oli ainoa kaappi, mikä tässä huoneessa on. Koska jos on niin sit se saatana... Just toi pippelipoika tuolla. Tulee ja avaa tän kaapin ja...
Mitäs? Niin! Et avaa. Et. Jumalauta, tee sitä. Jumalauta. Dorasen puku. Eli pitää mun nyt mennä sit niinku takaisin sinne ihan alkuun sinne huoneeseen. Voi Jeesus! Akeli mulkkuu. Kiva! Vittu mennyt sinne kaappiin. Se veti oven rikki, niin mä voin laittaa kiinni kästä ja nyt loppuu taas patteri. Kyllä mä en oo miten kamerasta loppu nääkkiä patteri niinku kesken. Tää on niinku koko ajan saa vaihtaa niitä. Ja sit toiseksi. Onks tää jätkää niin pienet taskut, et sinne ei mahu kuin 10 patteri kerralla? Vittu, mä olin taktinen. Se avasi viimein tän kaapin. Ja nyt se tiesi, että mä en oo täällä tai luuli, niin sit se avasi sen toisen kaapin, kun se luuli, että mä oon siellä. Tyhmä jätkä. No jumala. Kun tietäis minne se meni. Voi juman kautta. Ja toisella puolella. Mene. Ei! Se ei ollu! Se ei ollu! Mitä vittua? Ei se ollu auki! Ei ku... Mitä? Hei! Kaamut. Jatketaan tästä. Taas ensi kerralla ja tilatkaa kanava ja tykätkää videoista ja kattokaa videoita ensi kerralla. Jatketaan tästä mihin mä nyt jäin ja kiitos!